Nyt yhdistetään älypuhelin Matsalan järjestelmään Bluetoothilla. Eli se käy näin. Valitaan viestintä ja auto ehdottaakin yhdistämistä, joka tehdään nyt näin. Ja lisätään uusi laite. Puhelimen Bluetooth-valikosta laitetaan haku päälle. Ja täällä me jo nähdäänkin, että Mazda on täällä yksi vaihtoehto. Ja sitten yhdistetään siihen. Ja sitten hyväksytään, meillä on samat avainlukuparit. Ja nämä kannattaa hyväksyä tässä aina, niin ei tarvi erikseen sitten. Eli lupaviestien käyttö annetaan. Ja tämän jälkeen puhelimen voikin sitten jättää taskuun tai lataukseen.